Mitäs me aletaan kuvaamaan? Elikkä. Mikä on homma niin? Sun paino on. Oli uutena niin, uutena vuotena. Joku 113 pintaa. Niin. Mutta no, meni kiivissä rikki. Mut nyt Antti on tehnyt elämänmuutoksen. On. Nyt se on enää, oli tossa perjantaina, pari päivää, kaksi. Eilen. Niin. Niin tota, 110,4 taisi näyttää vaaka. Noniin. Enää. Ja tavoite on 8. Ei kun 109. Noniin. 109. Oletko sä päässyt jo alle 110? Oon. Nyt se tänään näytti 110. Joo, 110,4. Mulla oli 119,5 painoa. Joulukiloja tuli sen verran. Tänään oli 114, olisiko ollut 5. Eli 5 kiloa jo lähtenyt. Mulla ei ole mitään tavoitetta muuta kuin olla hyvässä kunnossa, mutta Antti pitää saada 8:lla alkavaa painoa. Pitää. Ja sitten tänään otetaan... Irrotetaan vaikka raajoja sitten ensi kesänä. Joo. Tänään otetaan Antille vähän semmoista lähtötestiä noista voimatasoista. Mä en varmaan tee... Mut kannattaako meidän tehdä voimatasoista, koska eihän me hirveästi tule voima kyllä tulla. Kyllä se kuitenkin, tavoite on myös 130 ainakin. Kyllä me kuvataan. Mä oon ihmetelty, että minne sä oot jäänyt. Ja 2,5 tonnia Cooperissa. Jo 2,5 tonnia Cooperissa. Niin. Menee jo nyt. Se menee jo nyt. Mitä Henrillä on tavoitteita? Ai, elämässä. Elämässä ylipäätänsä. Miten jos vähän menis paremmin tää vuosi? Vittu, viime vuosi meni ihan päin helvettiin. Mut mikä tekee tähän vuoteen poikkeuksen? Mun elämässä? Niin. No aion olla parempi. Joo. No sulla on kyllä aika paljon varaa korottaa. Se menee sitten joka tonne. Mitä varten Antti haluaa olla hyvässä kunnossa? En mä taho. Ihan vaan sen takia, että saadaan nyt niitä videoita. Ei, okay. Kun et saa vaan enemmän naisia. Sä voit kertoa rehellisen vastauksen. Siis sä saat enemmän naisia. Saat vaan. Anttihan on ainoastaan sen takia haluaa hyvässä kunnossa, että saisi enemmän naisia. Eipä. Kyllä. Ei ja pääs. Minä taas kun olen keski-ikäinen, niin mä haluan vaan lisää terveitä elinvuosia. Mä en fyysisesti jaksa niinku esimerkiksi juosta kovin pitkin. Mä tahon niinku hyvää kuntoa niinku sinäkin. Tarvitsi juosta. Tarvitsi. Miksi? No. Itse asiassa ei tarvitse. No. Tarvitsetko siis päästä hyvää kuntoa? Kyllä mäkin haluan parempaa kuntoa. Mä... No niin. Joo. Niin. Ja Mella lähes nostaa ne kivet sitten, kun Jesse kun joskus saa rahaa, niin se on luvannut viiä meidät nostamaan ne Vinistoussa. Niinhän se on luvannut. Niin, siihen pitäisi reenata, niin. Saa ne nostettua. Mm. Anttihan oli hyvässä kunnossa silloin. Niin. Milloin se oli? 2008. Onko sit niin kauan? On. Eikö sit oo kauemmin? Ei oo. On ei oo. Ei oo. Se kuva, missä oot ihan mulkku. Ai niin se, siitä on varmaan 15. Mut ei se 2008, mikä vuosi nyt? Tää niin nyt on 21. Antis tulee, kun se hoikistuu, niin ihan muu kuin näkö. Niin se tulee. Nyt mä oon tämmönen mukavan näkö. Niin. Tuo on tosi kiva. Sä nyt saat olla asetamien näkö. Niin. Et sä sitten niin. Ole. En mä oo enää. Niin. Ei. Älä se, joutaa vaihtaa kanavan nimi, et setämiehet niin. Ja muu. Tai oot hommaamaan joku muu. Aloitetaanko jotain? Pitäis varmaan reenatakin, koska monestihan... Nämä jutut jää siihen, että puhutaan, että vittu mä oon kovas kunnos kesällä, mä oon niin, kovas niin. Kunnos. Kukaan ei tee asian, ettei yhtään niin. Mitään. Mitäs me nyt ollaan jo nyt niin kovas kunnos, ettei tarvi vasta kun joskus helmikuussa ruvetaan reenaamaan. Mitä tehtäis mä oon Antille jotain alkutestiä? Tehdään Antille alkutestiä. Hei, toi on muuten Jerkku ihan totta. Ihan totta. Se on vähän paha, kun... Joo. Sä et näe, niin sä tahoit. Ei, vaan kun katsojat ei näe, kun me tehdään YouTube-videot ja sä puhut puhelimelle. Ja ne ei kuule noita puhelimen vuorosanoja, noi katsojat tuolla YouTubessa. Niin. Okei. Okay. No hei, nyt päätetään tää striimi tähän ja mukavaa päivän jatkoa. Me ruvetaan tekemään oikeita videoita. Moro! Kummissa kengissä mä tänään reenaan, sinisissä vai kiltavissa? Sinisissä. Siis vittu, ne alkaa polttaa ensimmäisen tupakkaa, kun aletaan vittu, kohti. Vittu, miten paljon Antti tienaa, se on varaa polttaa punaista. Mikä se on siinä tuo... Tää on parasta. Kävin ostamassa uudet reenihousut uuden alun kunniaksi. Nää on maajoukkueen housut. Tässä lukee. Sinne. Niin muuten lukee. Näistä ihan kaikille myy. No niin, Antti, heitä tupakka pois ja tuu reenaamaan. Antti, vittu, nyt reenaamaan. Mitä me reenataan?
sä otat tänään maastavedossa, vähän katot, että missä mennään ja penkissä ja missä muussa, leuanvedossa. Jotainhan sun täytyy reenata, me tehdään reenivideoita nyt. Tästä on tulossa varmaan 25 jaksoa ennen kuin Antti on oikeasti kesäkunnossa. Niin nyt Antti täytyy aloittaa. No niin. Nyt on sanottava se, että mä en tiedä sitten painonnostosta yhtään mitään, niistä pitkin näistä reenaamista. Tota, jätkät sä... Painonnostossa puheella, niin otetaan tempaa se työtä. Joo. Ottaa voimannosto. Mitä? Laitetaan ensin 50 kiloa. Sillä vähän lähtee. Sanotaan, että en mä ihan rekka. Me voisit Heikkankaan varmaan nostaa jotain timiä, koska meidän täytyy sitä reenata. Vai mitä sä haluaisit? Mä en ottanut kokeilla noita uusia dinikahvoja. Mä voin toimia personal-treeneriä. Okei. Voit se neuvoa mua dinit nostaa. Joo. Kengät pois sitten, kun vetää vastata. Ja housut. Ja niin. Ja paita. Kertokaa, minkä väkiä kengät pois. Se on tukevampi nostelma. Niin, ja kunnioitetaan myös tatavi. Niin, tatavi. Aina pitää kumartaa. Sulla on housutkin pois, nähdään miten sun takareita toimii tässä pelossa. Elämme hyvä mies, laitat samoja. No niin. Sitten. Noniin. Onpa muuten hyvä tehty. Niin, kato, kun välitykset on tehty. Varmaan näin. Olisi 300 metriä. Niin, kyllä. No on, on, on. Tavoite on, että Antti ottaa 200 kiloa kesällä vastaan. Mä voin ottaa tänään. Ei anneta tänään nosta niin korkeaa. Mä sanon, että... Ei nosta niin. Miksi? Mä oon eilisestä asti miettinyt, että mä haluan tänään nostaa tinistoa. Nostetaan yhden käden ton lappu. Yhden käden kaa. No nosta. Ensi kerralla kun me reenataan, niin mä saan nostaa dinistonssia varmaan. Saanko? Joo. Kaikki katsot varmaan tietää dinistonssit. Jos ei tiedä. Jos ei tiedä, niin pitää mennä kooklaamaan. Ei vaan. Ne on sellaiset legendaariset kivet tuolla. Onko ne Skotlannissa? On. Skotlannissa semmoset. Ne on... Henri on tilannut tällaiset... Ensin kerrotaan, mitä on dinistonssi. Ne on sellaiset kivet. Kiinnostaa. Paljon ne painaa? Painaa yhteensä 333. Toinen on mitä ja toinen on jotain? Toinen on 188 ja toinen on 144 kiloa. Henri on tilannut tällaiset täydelliset replikat. Nämä lähtee samalta nostokorkeudelta ja samanlaiset kahvat sitten. Ne voidaan täällä reenata. Ne nostetaan täältä. Näin. Ihan superfeatti tuolla. Tuolla voimailun maailmassa. Ja tota, Jesse on luvannut viiä meidät nostamaan ne, kun sit tulee rikas. Todennäköisesti joutaan itse maksamaan kuitenkin, koska ei siitä varmaan turvi. Haluatko mä kerron, mitkä on dinistonssit? Joo. Ne, ketä mä tiedät, ketä ei kiinnosta, mutta siis Skotlannissa on sellainen niin kuin sellaisen luonnonkivien nostelukulttuuri olemassa. Siitä on itse asiassa tehty YouTube-dokumenttikin, sellainen kuin Stoneland. Skotlannissa Potartsissa on... Se on mun mielestä sen paikan nimi on Potarts. Potarts Bridge. Siellä on sellainen silta, missä on kahvila. Ja sen kahvilan pihassa on ne dinniestoon. Mikä se kahvila on? En mä sitä muista. Pitää kiltti päällä nostaa ja tota, kiltti päällä ja sitten siellä... Tota, me ei nostaa kiltti. Ei, ilman kilttiä. Ja tota... Sit saa sellaisen plakaatin, missä lukee... Lukeekohan siinä Wind Beneath the Stones? Niin kuin vähän niin kuin ilmaa kivien välissä, jos sen saa nostettua. Jumalauta, huomaa, että mies on niin kuin perehtynyt tähänkin feattiin. Siellähän on paljon niin kuin sellaisia... Jesse on itse asiassa sellainen karttakin, mä en tiedä, onko se vienyt sen kotiinsa. Siinä on niin kuin merkattu, että missä kaikkia siellä on sellaisia eri kiviä. Siellä on esimerkiksi luonnon kivi, mitkä pitää nostaa jonkun aidan päälle tai sellaisia. Joo, ja siis Jessehän nukkuu se kartta kädessä. Niin nukkuu, joo. Niin nukkuu. Meidän ihan mielisarvista. Ihan meni höpöttyä. No niin, niin mitä me nyt nostetaan? Kun mä olisin halunnut tänään nostaa ne kivet. Onko Antti vetänyt jotain? No en oo päässyt. 90. No piti sen nyt mennä. Noni. No on se nyt ihan hyvä, että... Näytät sillä, että se on helvetin kevyttä. Niin. Okei. Okay. Kevyt. Yksi vielä. Hyvä. Antti on varmaan 180 kuulua. Voiko laittaa 50 kiloa suoraan lisää? 50 kiloa lisää. Voi, laitetaan 40. Joo. Laitetaan 30.
Pistäkää vaan kympi. Nää on vissiin mun ennätyspainoja maastavedossa. On ne ainakin tällä reilukaudella. Oh, ja moneen vuoteen. Paljon sä oot vetänyt maastaa silloin nuorena poika, 60 kiloa sen? 165. Joo, ennen huhtikuuta. Joo, joo, ihan helposti. Te nostatte noita? Ilmeisesti. Mä oon eilisestä asti haaveillut, että mä pääsen nostamaan noita mielisairaita kivikahvoja. Ei. Sä vaan nostat tästä nää 207. No mutta kun toi vie varmaan aika hyvin näpeistä sitten jo voimaa. Eikä. Ota sormilukko. Sormilukko. Sormilukko homo. Ja paljon Lidlin kassi painat, kun Henkka menee. Ei. Vai viinakaupan kassi? Niin. Laitko lisää? Mitäs laitat? Mä sanoin 25. Ottiks Antti jo 120 tätä? Ei. Ethän ottaa. No mutta ei se mitään, sit tuot useamman sarjan. Ethän ottaa. En. Koitetaanko me nyt vaan tästä niinku maksimia? Otetaanko mä yhden? Ei, kun otat, nyt nouset vaikka kolmosin ylös. Kato, kyllä sun... Voi oikeesti ees kiinnostaa, mut kun nää pakottaa. Kiukat pakalot pitää vähän lämmetä. Ja sieltä sääriä pitkin, sä älä... Mitä tapahtuu? No en, mä nostin ihan. Oli niin vahvaakin, kyllä. Eikä kun mä... Meinais tulla rinnalle. Meinais tulla rinnalle. Laitanko näitä pieniä kymppejä nyt? Joo, joo. Vittu Antti on vaan. Niin joo. Ihan vitusti. Mulla oli pitkä reenitauko. Mua ei kiinnostanut muuta kuin suunnistus. Ja nyt mä oon reenannut 2 kertaa vai 3 kertaa maastalla. Mä nousin viimeistään. En mä nyt kaikki kolmea ei kuvaamaan samaan aikaan. Ei se haittaa, kun tästä teet vaan sellaisen sekavan reenipäät. No se tästä tulee. Otas Henkka ottaa kohta ykkösen tuon. Ai vittu, sattu. Otit se jo? Otin. Sattu. Tässähän on tärkeetä, kun tälläsiin nostaa. Että nostaa niinku selkä niinku pystyssä. Joo. Ja sit vaan jaloilla niinku työntää sieltä. Joo. Ja pitää sormet koukussa, niin se nousee. Oot kyllä vaan. Ei eikä sen tarvi näyttää kevyet. Siinä on jo jumalauta hallin ennätysraha. Oh. Ei oo Jessekä saanut näitä. Ei. Ei, oh, ei, jo. Ei, ei varmaan niinku samaa saa näitä. Tässä on just nää painot on tässä. Ei joo, just samoja. Samat jäljet. Niin. Noni. Antti. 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 Hei! Antti. Antti. 140. Hyvä. Onks tää hyvä? Oh. On. Hyvä! Toinen vielä! Hyvä! Ensimmäinen toisto lähtee vähän silleen, että se ei tuu sääriä myötä. Sä nostat turhan kaukaa, niin, se painaa enemmän siellä kaukana. Se on paljon helpompi nostaa, kun veet jalkoja pitkin. Tuliko yhtään kakkaa ulos? Ei, mutta tänne. Sitten jäi varoja ja hyviä. Jumalauta, 160, eli suoraan ennätysrautaa. 160, ei varma, ei se vittu nouse. Tulee, tulee, tulee. Painako? Ei. Vasemmalla painoa. Hyvä! Kevyesti vasuri. Normaalisti. Se oli kevyesti. Laitaanko nyt vyöt päälle? Voi laittaa. Laita vyöt. Nyt on käynyt joku juttu. Mä en tiedä millaiset miehet täällä reenaa, mutta ei tää tota... Kenen tää on? No kyllä se kaikille muille on. Eikä oo. Ei oo mahtunut. Ei hän mahtu. Niin tää on kato 3 metrin vielä, ei tää. Mahtuuko se sun ympärille? Mahtuu. Eikä se tiukka. Hei, auttakaas mua. No sormet pois välissä. Niin mun voi tuolla tavallaan. Tuntuuko hyvältä? Nyttäkö nousee? Nyt nousee. No niin. Onks mitään viimeä? Parempi puoli kameraa. Ei oo mitään viimeä. Vedä ylös asti. Oot kiinni ja suosittu. Eihän tää mitään.
Mä sanoin, että mä en pysty enää seisomaan. Me ei istut sitten. No niin, nyt keskityt. Muista, että veet sitä jalkoja pitkin, etkä lähde siitä vetää. Kevyt! Hyvä! Me jätetään toi tohon 106. Joo, ja tavoite on, että 180 tulee huhtikuussa ja juhannuksen 2. Ihan realistinen. Niin on. Otanko pois? Hirveesti enemmän nämä hiukset. Mä vähän jarrutin. Tässä on noin raskaa. No 200, kai se nyt näyttää raskaa. Kapea. On, mä tykkään kapea. Mä en tykkää. Tässä on se, että jos mä ottaisin leveämmän otteen, mun loppuu poveri rinnasta heti. Tää on tosi niinku paljon raskaampaa. Vahva toentaa. Ei. Paljon Annin penkkiikkaa, se on 80. 180 otettiin silloin niin. Kolmista. Joo. Ei kun kahdesta. Ei kun miten? Kahdesta. Oliko teepaita päällä? Oli. Joo. 500 paunaa. Mikä on maailman ennen? Yhden käden nohto. Niin. En tiedä mikä on niinku ihan virallinen, se on rekisteröity. Mä luulen, että joku 280. Luonnonvoimille ei voi laittaa isoja levyjä. Ei, kun loppuu tästä tapista pituun. Sehän ei muuten ole, ei olisi eka kerta sulla, kun on loppunut tapista pituun. Hei, koska on muuten ensimmäinen röökitauko? Ei ole muuten 5 minuuttia kukaan polttanut. Ei, nyt ei ole röökitaukoa. Ei, no, tässä ei ole röökitaukoa, koska tämä on urheilua. Tämä on sporttia. Tämä on ihan kunnon. Sitä miehet ei suosittele kyllä tuvan. Ei, kukaan ei poltta. Kunnon norttia. Meneekö joku varmistamaan? Mä varmistan. Mitä? No kun on niin komea toi sun voima maha, että... Eikö se ole? On komea. Antille ei kyllä pitäis puottaa kiloakaan painoa. Siis toi vetoaa kyllä naista. Nyt vielä! Hyvä. Kevyttä. Mä en voi enää mennä kumaan. Etkö? Ei. Ei sun tarvitse tonnikäisenä kuule enää ketään kumaan. Ei. Pitäis varmaan ruveta venyttämään. En uskalla niin sä työnsit. En uskalla laskaa. Ota päin. Mitä tuolla on tarkoitus saada? Millä? Tolla. No reidellä. Henri meinaa kesällä meloni puristaa paskasta. Kyllä. No niin. Tuleeko? Tulee. Parempi on tullut. Tilttaa vähän kahvaa. Se vastaa aika rehellinen. Mä nostan tosi rehellinen. Mä tilttaan vähän. Tilttaaminenhan tarkoittaa sitä, että nostetaan täältä reunasta, että se vähän kääntyy niin kuin näin. Mm. Mutta onko siinä jotain merkitystä? On. Sillä on kuulemma merkitystä. On niin. Mitä mitä? Tuleeko itse? No kyllä, kokeillaan vähän lisää, ei paljon, ei 300. Hyvä. Siinä saa jo niin kuin työntää, niin kuin jaloilla. Ihan, se työ nyt alaspäin. Joo. Silti nousi ihan vitun. Siis se huutohan tuli siitä, kun mä laskin sen varpaan päin. Ah, okei. Okay. Antti, hei, tuuppa sä penkkaamaan. Tuu se penkka, mä mietin, että laitan kaksi. En pääse. Kato, huomaa, olisi leukasti mun penkki. Tietää, että on kunnossa. Niin. Mä oon hyvinkin epäkunnossa. Helppoa se on silloin. Ai. Voit sä päästäänkö? Eikä, kun toi meni tossa maasta. Onni! Niin. Tuo on kevyt! 2-1 vielä! Joo! Antti on salaa reenannut. Ihan varmasti Antti on salaa reenannut. En ole reenannut. 2.70 ei välttämättä tuu. No mitä? Niin, pitää sormet koukussa ja... Mut hetkinen, tarkastakaa se, kun paljon 600 paunaa. Onko se 2.72? 2.72,5. Niin, no sit siinä on taas sit se on. Niin. Oho, menisin tunne. No ei, se on kyllä aika iso korotus. Mikä siinä on hankala? Sit se ei enää vaan nouse ei, sieltä. Ei saa, vaan sormet koukussa ja työ. Ei varmaan riitä niinku vaan tämä. Mikä? Niinku... Tämä, tästä ei... Mistä? Tämä! Niinku, mikä? Niinku tämä ei ojennu tästä ja tämä ei ojennu tästä. Niinku ettei sä tätä tee. Aa! Kyllä se näpeissä pysyy, vittu vaikka 300 kiloa.
Nyt taas siinä on se. Niin. Niin siinä on se. Siinä on sitten se, että ollaan ylhäällä ja maailmoilla. No, mutta otetaan se välissä. Paljon Antti ottaa, onko Antti satasen? Antti on se satasen tai 110, ainakin satasen no. Ottanut, mutta... Ja tänään ottaa aina. Paljon se nyt on sinne Antilla? 90 on. En mä jaksa tota nostaa. Jaksata. En vitussa jaksa. No, sit tää oli mun veikkaus, että tän sä vielä nostat, mut et tän enää. En usko. Kyllä sä ton otat, ihan varmasti. Hyvät katsojat, en minä tätä jaksa nyt hyvät nostaa. Katsojat, en minä tätä jaksa nostaa. Jaksa. Mitä vittua? Nyt et tuota meidän katsojille, Petri. Ei tuota. Kaikki kannustaa. No niin, Antti! Paina! Olis tullut. Tahallaan jätti tohon. Ei vaan nousi. Niin kauan koitat et nousi. Oota nyt hetki. Ymmärrät sä mitkä joo raudat siinä on. 272,5. Yli 600 paunaa. Siinä on mun maastavetoennätys. Niin, ja nyt sit voi laskea jokainen sieltä, jos yhden käden vetää tän verran, niin paljon tulee kahden. Kyl mä tän. Vedätän sen vittu. Vähän siinä kun otat kiinni ja vedät. Nyt et tuolla sit pettymystä. En vitussa. Noni. Ei edes julkaista videoa. Noni! Edää! Oli! Hyvä! Hapettikö ne olipa? Tosi kova! Tosi! Ai. Tulis varmaan 300. Ei laitet. Tuli oksennusta vähän tuu. Tai jotain. Joo. Jotain tuli suuhun. Jotain. Voit sä vähän nostaa? Ei tarvi. Nyt otat vaan sen ylös asti. Niin. Älä jätä sitä siihen. Ei, vähän turha pitää siinä heikossa kohdassa. On vähän reilumaa pompua. Joo, kunnon pompulaa. Ei tarvit tommosella. Eikö mä yritin? Se oli liian siisti tekniikka. No sitähän mä niinku yritin. Hyvä. Hyvät katsojat, nyt mä nostan sen. Hapet kunnolla on. Oi. Ylös! Mä vähän jekutin teitä ekasta. Vittu, ootte kova jätkä. Jätät se siihen tänään. Jätetään tähän tänään ja ensi kerralla tehdään kakko. Joo, kyllä. Joo. Siis Antti ottaa penkistä tavoitteeksi 120 kesällä. 120 kesäkuussa. Joo. Tuleeko yhtään? Tulee, yksi leuka. En tiiä, se on siinä ja tässä. Eli se testataan vielä, että saanko Antti leukoja, että saadaan siihen joku tavoite. Mun ennätys on vittiin 5. Mitä helvetti? No niin, nyt syttyi valotkin. Juoska. No niin, tuus nyt. No ei kun koitapas sä sen sun 110. Henkka vois nyt näyttää sen 110. Mitä tarkoittaa noin 110? Mä oon sanonut aamupäivä on 110. Oho! Aamupäivä, nyt on kengät jalas ja muna kädessä, niin kai nyt... Tää on rikki! Katso! Mene! Mullakin on monta paitaa täällä. Antillahan ei oo aluspaitaa. Ei oo. Mitä helvetta? Ei, toi ei pidä paikkaansa. Otetaan. Oho. 4 kiloa painaa kengät. On kevyin setämies! Antti on lyhyin setämies. On Henkka lyhyempi kuin Antti. On. Niin. Vai Anttia lyhyempi? No en ole. No olethan, näkehän sit, katoppa. Niin on. Ihan selvästi. Anna. Nyt on tiedettä. Kyllä. No. Sähän oot siitä tunnettu, että sun käsi on kuin vatupassi. Kyllä. Se on kuin lyöä tohon. Kyllä. No. Se on. No näittehän. Näin nähtiinhän me ja näkihän kaikki muu. Hei, monta Antti, leuaveto. Mä en pysty vetämään leukaa. Etkö? En mäkään vaan. Pystythän! Sulla ei oo mitään, fysiologista syytä. Kato ton miehen käsi. Ne on aina tässä asennossa. Tämä on kulma aina. Joo. Se, jos mun käsi tuntuu, että se on vatupassi, niin tää onko suora kulma. Niin. Mä annan sit ohjeet sulle. Ohjeet? Niin. Sä
Mä en saa tehty yhtäkään, en yhtä. Joo, mutta on tähän rehellinen. Mä sanon, kun sä olet kiinni, mä sanon roiku, joo. Vedä. Tää painaa kuitenkin jonkin tää. Ja kengä. Mut mä en saa yhtä, ei se mitään. Se, tässä katsotaan lähtötaso. Mitä huonommassa kunnossa Antti on, niin sitä hienompi nousu me saadaan aikaiseksi kesällä. Kyllä. Kyllä. No se on niin. Hyvä, että on niin, niin on, niin on. Mies nyt siihen, mä annan komentaa. Yltät sä siihen? En mä tiedä, tästä. Antilla on niin lyhyet kädet, että siellä. Niin. Ei tuu yhtäkään. No niin. Roiku! Ei. Vedä! Hyvä! Yks! Kaksi, mä sain kaksi. Aika vitun kova. Ei, mut melkein. Jos se tanko on luolempana, niin on ollut kaksi. Kyllä. Ei yhden yhtään. No mutta, tässä se on näkee, hyvä oikeesti aloittaa. Miten vaikea on saada lihasmassaa nousemaan. Niin. Helpostihan tonne läskin nostaa. Niin, mutta nostatpa tommoa määrä lihasta. Ei se käy noin vaan. Näytä sä nyt esimerkki suorituksia. En minä mitään lihasta. Ootko valmis? Ei. Ootko valmis? Yhtä. Roiku! Vedä! Yksi, vedä, kaksi, vedä, kolme, vedä, neljä, vedä, viisi, vedä, kuusi, vedä, seitsemän, vedä, kahdeksan, vedä, yhdeksän, vedä, kymmenen, vedä! 11! Ei tuonne! Aikaa saatana! Ei tullut 12! Mutta tuossa katsojatkin näkee, miten rasva nousee kevyemmin kuin lihaskonne. Mitä sä et jaksanut nostaa? Mihin se nyt jäi? Ei mä testattu! Mä oon jaksanut nostaa kaikki. Niin. No mitä sä nostit viimetteeksi? 272,5. Haluatko nähdä, kun mä vedän yhden leuun? Joo. Roiku! Vedä! Mä en oikeesti päättänyt. Ei toi on ihan hyvä, laitetaan tohon toinen tanko minkä... Tai mutka tohon tankoon. Niin. Mut mä en ton ylemmäs, mä en päässä. Niin. Kun on niin isot lihakset, niin että... Houdista, niin haudista, niin isot tavasta on. Ei voi mitään. Oi. Onks Antti kuuntunut selvillä, miten huono se on? Se on huono. Se on osittain huono. Se kunto on jossain, se vaan pitää kaivaa esiin. No niin, nyt mennään tonne kertoo mitkä on tavoitteet. Joo. Mitä Henkka teki tässä reenissä? Veti leua ja... Mulla on mitään luottoa. Personal trainer. Kyllä pitäis Henkakin reenata näissä. Niin pitäis, ja Henkka rupee reenata. Niin. Henri rupee tekemään samoja reenejä, mitä mäkin rupeen. Mä nostin yhden kädelle maasta enemmän kuin Antti kahdella. No se on kyllä totta. Niin. Tuottaja tuppas tänne näin, mäkin teen nyt oman. Katusormi. Mä en tiedä, että toi tehdään noin. Miten se pitäis tehdä? Mä ajattelin, että aina että joka toinen on tänne. Ai miten tänne? Näin? Joka toinen on just noin. Niinku että... En mä tää mun kädellä näytä omalla. Niin mä oon ymmärtänyt, että se tehdään niinku näin. Niinku... Ettei, kohta se on sormissa. Oi! Reenit on tässä ja kesää kohti. Tää sarja oli tässä. Ei ollut tässä. Näittehän ainakin kerran viikossa tällainen video. Joo. Antti tulee ihan helvetin hyvää kuntoa. Mä en kyllä saa mitään edistystä. Henri on parempi ihminen. Henrillä tavoitteeksi, että se saa käden vähemmäksi. Ei, mutta sit se menettäis lihaksuksessa. Niin. Käden suoremmaksi. Niin. Eikö me tota suoremmaksi? Ei. Hei! Sellainen juttu, että menet ja tilaat sen kanavan. Niin, se piti sanoa jo monta kertaa. Kenen kanava? Meidän kanava ja tuottajan kanava. Mut se pitää tilata. Paina sitä tilausnappia. Hei! Ei kannata tilata. Ja minun twistaus tää kanava. Ja osoite tähän. Tää perua. Et vittu peru tilausta. Kannattaa käyttää Antti tuolla röntgenissä ja tota... Seuraavaksi onkin sitten pyörätuoli koeajatuksella.